what is this? En minä ymmärrä itsekään. Ei se mitään. En ole ymmärtänyt pitkään aikaa. Oh well. Let's go. Ihan ensimmäisenä Soralle. Stokkii muutama haepotioni. Noin. Sitten otetaan... Tiedättekö mitä ulos? Eliksiiriä. Sen takia mulla on niitä on täällä ihan hirveästi varattuna. Koska seuraava vihollinen on undead-vihollinen. Ja undead-viholliseen kun heittää... heltti tee meitä. Niin ne vuorostaan menettää sitä energiaa. Fancy that. Mennään kokkeelle jos EK vai ilmestys. Are you here? Yes you are! Items... Elixir Ghost. Ota siitä. Items... Elixir Ghost. Oi. Frostone, ain't that sweet or what? Kaikkein helpoin ehkä tuollaisa ja noita Frostoneja. Kolme kipaletta. My lord. Hyvä määrä. En mä voi muuta sanoa. Kolme tuli niinku samalla kierroksella. Ai että se meni nätistä. Tuo on niinku ehkä se helpoin monsteri, miltä saa näitä tavaroita. Oh my lord, kolme Frostonia, my god. Ja kun eliksiiriä saa kuitenkin suht helposti, niinku kerroinkin. Tältä kapteeni koukun laivalta hakkaa niitä sieniä sinne ilmaan. Niin ne aika useasti puottelee. Sitten, Hollow Bastion. Miksi tässä järjestyksessä? No, mä ajattelin, että otetaan tässä järjestyksessä, että Traversta on viimeisenä. Koska sitten sinne on hyvä käydä kahtomassa, että mitä saataisiin ehkä syntetisoitua. Ja sitten myöskin lopetellaan tämä derppailu, koska tätä nyt on jo aika pitkään harrastanut. Castle Chapel taitaa olla nopein reitti. Joo, on. Ai niin, ja nyt päästään myöskin kahtomaan, että täällä on... Yksi taistelu odottamassa. Mä en ihan vielä siihen ole valmistautunut. Tarvitaan vähän sen vielä muutama tavara ja level upi. Ei hirmuisesti kuitenkaan. Mitä tyyliin tossa on ottanut ja... Tuolla vähän käynyt testailemassa, että onnistusko itsellä. Kyllähän se pikkuhiljaa sieltä ei onnistu. Lift stop. Road weary lift. Joo, kyllähän sitä tämän tää kautta mentiin. Mä en muista. Wo! Määrä! Ja täällä pitäisi ilmestyä tosiaan se näkymätön vihollinen, näkymätön Heartless. Ensin se on semmonen tosiaan näkymätön ja sitten, kun siitä tulee vihdoin viimein näkyvä, se oli semmonen... How do you say this? Sellainen... Soldier? Solttu poika Heartlessin versio. You know what? Fuck you guys. Sinnekö se ehkä ilmestyy? Oisko se? Kyllä! There you are! I found you! No, tules täälläkään. Sinä häirittämästä. Ei perhana keren. Ah, there you are. Come on. Kohta pitäis tulla näkyviin. Noi. Tuliko näkyviin? Kyllä. There you are. Oi, mitä puotit? Energy Stonein puotit, mitä tulinkin hakemaan. You there, get up, fuck out of my face. Energy Stone. Oi. Thank you. Ja nyt päästään sitten meikäläisen mielestä vaikeimman vihollisen kimppuun. Voi ei, nyt pitää kyllä tallentaa ennen kuin menee sinne, koska se on aika vaikee. En halua noita tavaroita menettää, mitä on hankkinut nyt tässä taas tämän yhden kierroksen aikana niinku. My lordy. Eiku onhan sitä vielä yksi? Niin joo. Gummy Ship, onhan tässä vielä yksi ennen
Traverse Townia, enhän minä muistanutkaan. Ja mä en tiedä, onko tässä kaikki mahdolliset tämmöiset spesiaalimonsterit. Mutta jos on, niin good. Jos ei ole, että vielä jotakin puuttuu, niin bad. Koska minä en tiedä, mistä ehtiä, minkä näköistä ja mikä strategia ja kuka ja missä. Mutta täällä on vielä yksi. Tämä on aika kirjaimellisesti random. Vaikea tyyppi voittaa. Tai se on vaikea voittaa, mutta se on semmoinen trial and error oikeastaan voisi sanoa, että tuurista kiinni. Jos ei ole joku tietty patterni, mitä se tykkää käyttää aina, niin kuin jos se vaikka tämä on, no mä enää näyttää, niin on helpompi selittää. Koska my lordy lordy lord, se on vaikea. Jo teidän kanssa mä en nyt tella mitään temppuille. Nimittäin tänne ilmestyy, joka meillä tuli yhdesti vastaankin. There you are. Tämä on tämmönen systeemi tämän hepun kanssa. Kauemmas että näkee. Joo. Olen aika varma, että se on tuo. Kyllä, oikea. Tarpeeksi monta tollain oikeeta lyö, mikä näistä on oikeet näistä sen klooneista. Olisiko se tuo? Olin tahtovinen. Jep, kyllä. Kaksi. Ja mä en ole varmaan montako yritystä tässä on, mutta kokeillaan, jos pääsis oikein. Okei, katsotaan. Se on joko tämä tai keskimmäinen. Se oli tämä. En ollut varma, ne kaksi meni tossa aika sekaisin. Come on, come on. Täällä on nopea. Hessu, sinä oot vähän ees. Okei. Se on aika varmaan tuo. Ei. Oliko se viereen? Joo, toinen keskellä. God damn it. Yksi piele. Come on, come on. Give me another chance. Joo. No nyt ei kyllä osaa sanoa muuta kuin, että tuos. Ei ollut. Elikkä se oli vasemmalla. Ei kun yksi oikealla. God fucking damn it. Joo. Joo! Ei mitään hajua, kokeillaan sinua. No niin, vieressä. God damn it, come on. Vielä yksi, vielä yksi. Joo. Otetaan tuo. Ei. Eikä se edes kerro, mikä oli viimeinen. Joo, tuo kaveri on erittäin vaikea. Mä en tuota rupea niinku offscreenina, että saa ottaa uudestaan. Mä en tuota niinku rupea, että saa näyttämään uudestaan, että tuo ilmestys, että I don't really care. Se ootte nähnyt, miten se toimii. Have fun with it! Ja nyt! Muista, mitä tuo tiputti, mutta ruudussahan se lukee nyt, että mitä se tiputti. Tarpeeksi monesti, kun lyö sitä oikein ja sen voittaa. Hemmetin vaikee. Sitten, Traverse Town. Ja perhana ruukkutyyppiä tuolla Deep Junglessa. Kaikkia näitä muitakin. Mä hoitelen sitten offscreenina lisää. Mutta nyt näytetään vielä täältä tää yksi kaveri ja sitten mennään kokeilemaan syntetisoida. Voi että, kun se olisikin vaan yksi kaveri. Mikähän se oli se strategia sinun kanssa? Stop. Oli semmonen, joka aika hyvin toimi. Joo, kokeillaan sitä. Ja pitää olla erittäin nopea lähtemään pois, jos meinaa tulla turpaan, koska täällä alueella sen monsterin Heartlessin kanssa, jonka me mennään haastamaan, niin se antaa oikeasti se leikki. Ja se ei ole yksi. Oh my lordy lordy lord. Mennään kokeilemaan. Ai niin, ja olisi voinut käydä tallentaa. No. Joo, ei ilmestynyt vielä. Hop. Kahvia koneeseen, niin kyllä se siitä lähtee se grindailu käyntiin. Oi että. Are you there? Yes, you are! Magic. Stop right there! Seuraava. Stop! Sainko molemmat hengittää sisään? Come on, come on. Hei, missä loput? Where's the rest of you? Stop.
Kiitos, Hassu. Just what I needed. Noni, noni, seuraava. Äkkiästu! Eikä voinut kuolla. Ei, äkkiä! Joo. I need... Höp! Oo, oh, mitä potit, pelkän potin, niin god damn you. Joo. Oh no! This is bad! Abandon the plan! Joo, ei nyt ei jää, koska nuo käy kipiä. God damn it, noi on vaikeeta voittaa. Nuilta tyypeltä saa lisää tavaroita, jos haluaa. Have fun trying. Siinähän lukee ruudussa, että mikä se tavara on. Minä en jää yrittää. Liikaa vaatii minun hermoja. Hello, Muggle! Hello! Let's synthesize. Toivottavasti. Serenity power! Puuttuu, joo. Frost gemme ja yksi, goddammit. AP-uppi saatas. Joo. Master Earring saatas. Mitä se käyttää? Furistone, Spirit Gem, Spirit Shard, tuo käyttää Blaze, Frost, Thunder Gem ja Myytterin. Mikä mä saan ihan molemmat? Jos mä haluan molemmat tehdä. Tai Titan Chain, koska ne on AP, se ei ole niin välttämätön tässä vaiheessa. Mystery Goo, Mythril Stone ja Shard. Tuo ei käytä mitään niistä, joten mä saan ihan nuo tehtyä noin. Oi. Hold on, Kubo! Here, take this, Kubo. What is it? Encounter Plus! Come again? Equip it together items more easily, Kubo. Kubo. Abilities. Olisiko se Sora? Encounter Plus! Increase of encountering enemies in the field! No herrallettas. Tähän toki. Talk. Juttele vaan. Let's synthesize, Kubo. Mitä uusia? Elixir, Defense Up, oi. Hard Guard. Ai että toi on siisti. Three Stars, joo. Atlas Armlet. Crystal Crown. Alright. Pikkuhiljaa. Koska sitten kun me saadaan 24 näitä tehtyä yhteensä, niin sitten tulee ne viimeiset herkut sieltä, mitä itse odottaa. Niin kuin, just. Ja voitais tehdä ehkä Defense Up tuosta noin ottamaan valmiiksi. Ja tehdään nyt se AP-appikin noin. Saan ainakin tehtyä lisää näitä tavaroita. Olisiko vielä auennut? Epäilen, ettei vielä. Hei, come on! Let's synthesize! Come on, dude! Ei ole vielä auennut, okei. Okay. Elikkä Lucid Crystal ja Blazing Stone. Lucid Crystal. Joo. Thunder Shardeja. Joo. Power Gemmeja ihan hirmuisesti. Voi ei. Bright Crystal. Tuo on vähän se sellainen turha tuo eliksiiri tehdä, koska mehän niitä saa muutenkin, joten joo. Rune Armlet. First Gem, Thunder Gem. Okei. Joo, no muutama kuitenkin saatiin lisää noita tavaroita, joten käy kahtoa. Sorry, mate. Käy kahtoa, että mitä. Equipment, Sora. Royal Crown, kun me tehtiin? Mitä me tehtiin? Tehtiinkö me tuo? Master Earring me ainakin tehtiin. AP and Defense. Okei. Max AP. Power Chain slightly... Titan Chain, tuo me tehtiin. Significantly raises strength and defense. So powerful. Joten buffataanpa Soraa tässä samalla. Why the heck not? Defense, oi herra jestas, mä sitä tulen kyllä tarvitsemaan. En nyt ihan vielä, mutta sitten kun. Oh my lord, sitten kun. Nää.
Angel Bangle. Tuo on hyvää, tuo pitää muistaa. Laittaa sitten käyttöön, jos on. Tai Gaia Bangle pikemminkin. Holy shit. Nice. Gaia ja Angel Banglet on hyviä sitten, kun haluaa defensea ja HP:ta nostattaa. Okei. Joo. No, mutta nyt voitais laittaa näille äijille täältä jotakin. Nää saat vaikka... Otan sinä vaikka nuo, sulla aku tuntuu ottavan niin hirveesti tuota damakea ja... HP:nä sillä nyt on Summer 69. Ei huono. Straight. Joo, tuo kyllä. What else do I give you? Tuon. White Fang, otan nyt sekin vaikka. Hessullehan kyllä sai ampuffattua, vaikka kuinka sairaan paljon näitä statseja. Sehillä on niinku mahdollisuus pitää 4 bling blingia. Otas siitä vaikka Energy Bangle vielä. Mighty Shield, se varmaan paras, joo. Enpä mä näitä ole vaihellut. Meteor Strike, joo. Näillä mennään. Ja ennen kuin lopetetta, niin voitais ottaa ja käydä tarkistaa, että saatasko jotain palakintua ehkä dalmaatialaisilta, maybe? Mayhaps? Minne sinä olet menossa? Herpaderp, sinne minä olen menossa. Tännehän mun pitää mennä. Noin. Se käydään vielä tutkiskelemassa ja sitten... Sitten mennään tallentamaan ja lopettelemaan. Niin no... Joo. Samaapa se on mitä kautta menee, kuhan menee. Mutta nyt kun miettii, niin olisin mä päässyt sieltä, mistä mä olin alunperinkin menossa, mutta joo, ei se ole niin justiinsa. Hello! Out of my way, please! Oisko palakintoja antaa? Kipe. Onhan siellä jotain. No mitä sä mulle annat? Tech boost! Really? Tech boost. Pöh, I tell you, pöh. Ei ollut järin hyvä palkinto vielä, mutta no. Pääsipähän kuitenkin. On lisää dalmaatialaisia nukkuun pehmoiseen petiin kotiin, sinne niin. Noin. Puppies! Ja sitten tallenta. Ja misähän voisi olla loput dalmaatialaiset? Where could they be? Journal? Sitä yksi dalmaatialaisia sieltä puuttuu. Yksi ennä! 6, 4, 6, 5 ja 66. Missä hemmetti se voisi olla? Kahvia ottaa ja miettiä tässä samalla. Kun tässä ei ole semmoista... what you call it? Exactly. Semmoista. Treasure... chest... calendar tai mikä onkaan. Mikä tyyli on esimerkiksi Kingdom Hearts 2:ssa? Sä pystyt sieltä kahtoa, että mitä arkkuja sä oot ottanut, mitä arkkuja sä et ole ottanut. Niin se niinku helpottaa huomattavasti miettimistä. Ja meikäläinen nyt ajattelee, että no en jaksa ruveta miettiä, että missä on. Niin otetaanpa täältä... Google help me. Elikkä... Kingdom Hearts... Final Mix 1.5 HD Remix Dalmatians. Welcome to watch me Google things!
List of puppies! No missä te olette? Missä on viimeinen? Elikkä se on 64- Joo. 60... Mitä? Miten tätä pitää lukea? Nui! 64, 65, 66... Treasure chest in the cemetery. Okay, I know where I need to go! Joten no ennenko. Lopetetaan niinkä vasta hakkeessa viimeinenkin... Viimeinenkin papi sieltä kotiin nukkuma. Viimeiset 3 pentua haetaan myöskin. Pääsee viimeisetkin koiranpennut kotiin nukkuun pehmoisen peti. Right here. Jostain hemmetin syystä ne on täällä. I don't know. Olen missannut. What can I tell? Alright, puppies. Time to go home. Ja on ainakin sekin questihoilaini hoidettu alusta loppuun asti. Tarvitse enää niistä murehtia, että missä ne pennut menee, missä ne menee. Cemetery. Siis ne on niinku lemmikkejä, siis koiranpentuja, ne on hautausmaalla, niin mikä vitsi voisi heittää? I don't wanna be buried in pet cemetery. I don't wanna live my lol again. Mitä? Lol. Joo, ota pois. Jossain tuolla. Moi! Come on, Sora, please. Jossain täällä. No niin, jossain. Jossain. Vielä me löydämme siis. Sitä on arkku täältä jostakin. In the cemetery. Where is there a chest? Hey. Okay, time for you to die. Box, box. Thank you for a high potion. Well done. Ready. No, tässä on tässä lähellä. Get your shit, Captain. Maybe here. Mitä tämä tekee? Ah, there you are! I think I found you! Onko täällä meidän viimeiset korempinut? Eh. Skeilla oli scissors G. Maybe they're here! Ehkä täällä! Holy G. Missä ovat korempinut? Where are the puppies? Where are the other puppies going? Where are the other puppies sleeping? Täällä? Jei! Me löydettiin ne viimeiset koiranpennut. Nyt nekin pääsi kotiin nukkuun pehmoiseen petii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 i
dropping a top dog. Top dog for real. dude, I mean, can you find that? Thank you. See ya. See ya in a moment, folks. Joo, äkkiä ne. Lähdetään viemään nekin pois. Lähdetään meidän viimeinen palkintoja. Ja sitten tuota niin. Meikäläni kyllä pistää homman paussille. Kingdom Heartsin osalta. Kahtoo mitä sitä keksis. Alkaa seuraavana pelaa ja nauhoittaa, koska fiilis on kyllä. Jaksaa, haluaa koko ajan pelata ja nauhoittaa jotakin, mutta ei keksi vaan, että mitä ja missään kaikessa välissä. Mitä milloinkin? How do I words? Fun. How do I words? Tuo pitää muistaa. Niin.
Mitä? Niin joo. Dalmatians. Dalmatian Mateys. Ja sitten voisi alkaa jotain. Ehkä muuta. Mitähän sitä alkaa sanoa, että pellaan kuvaa? I don't know. Mitä katsoa? Onhan tuossa hyllyssä vaikka ja mitä? Let's go to the first district, shall we? Se ajan tästä niinku ensimmäisestä... aivan perhannastihan tosta joutuu kyllä leikkaan pois. Mitähän mä osaisin arvioida? 3? Maksimissaan 4 niinku episodia. Ja jos haluaa niinku ruveta vertailemaan siellä, että no okei, sä oot nyt sen verran episodeja näistä tehnyt. Paljonko sä sitten kuvaasit? oh boy. Kyllä tässä on niinku tullut kuvattua itsessään melkein 8 tuntia. 7 tuntia ja 41 minuuttia tällä hetkellä näyttää tuo määrä. Mutta kun siitä lähtee niin paljon oikeasti poiskin. Mutta saajanpahan kuitenkin lisää katsottavaa ja tehtyä asioita mahdollisimman nopealla tahilla. Ja nyt saatiin tämä hoidettua pois alta. Hooray! We saved the puppies! Kaikki nukkuu pehmosessa pedis. They're everywhere. Guys, they're everywhere! Hehe. Done and done. Hieno. Ja mikä on meidän ultimaattinen palkintomme tästä? Muutakin kuin tuo! Motherfucking... Droopy. Mikä se on? A gift from Bongo Pendonator, powered of wind. Really? Aeroga? Complete comic collection. Ilmeeni kun palkinto ei ollut niin ultimaattinen, mitä olisin toivonut sen olevan. For real? For real real? Eikö yhtään mitään muuta? Come on. Just... come on. Cruella. Cruella. Mitä? Mitä nuo kaksi liittyy toisiinsa? Ei mitenkään. No ei ollut kyllä kovin kaksinen palkinto. No, tulipahan kuitenkin pelastettua ja hoidettua. Ja saatiin spelli. So I guess yes, that's fine. Oh, hello. Bye bye. Herp-a-derp. Up, up, oi. Up, up and away. Joo. No mutta joo, mennäänpä sinne erittäin tutulle alueelle tallentamaan. Tiedättekö minne me mennään tallentamaan? Oh, I'm sure you do know. I'm sure you do. Mehän mennään tallentamaan Akrasari Shoppiin. Tänne on tuttu turvallinen paikka mennä tallentamaan ja lopettelemaan Kingdom Hearts Final Mix 1.5 Remix Endgame Bonus Video hässäköintiin tältä erää. Holy shit, että on tullut pelattua monta monitoista tuntia. Niin no, Final Restin jälkeen aloittanut. Eikä nythän sen voi tuosta laskia. 28, 29, 30, 31, 32, 33. 6 tuntia. Okei. Okay. Ja muutaman kerran meni ihtelä uusiksi, koska joutui uusiksi aloittaa nauhoittamaan. Mutta ihan hyvä määrä tällainen niin kuin ensimmäinen sessio endgame-matskua nauhoitettuna. Ja onhan tuossa aivan jäätävästi editoitavaa. Mutta niin kuin huomaatte, kyllä siitä selvittiin, koska tehän nyt näitä katsotte. Another head scratcher. That time paradox. Anyhow. Meikäläinen tosiaan nyt tuohon tallennukseen hoiti. Ja ensi kerralla kun palataan ruutuun, niin... Hessu tulee alas sieltä. Come down. You idiot. Ensi kerralla kun palataan Kingdom Hearts... bonus episodi endgame hässäkkä sessioiden pariin, en minä tiedä. Tämän pariin! This thingy! Niin jatketaan. Olen aika varmasti siihen mennessä hommannut offscreeninä lisää justiinsa näitä kaikkia tavaroita, että päästään syntetisoimaan. Ja mitä sitten muuta? Syntetisoinnin jälkeen varmaankin bonustaisteluita aletaan ehkä. I don't know.
Ehkä myöskin hoidetaan toi Kolosseumi ensin läpi ja sitten katsotaan mitä muuta. Onhan tässä vielä tekemistä muutama episodi ajaksi. Mutta joo, katsellaan mitä kaikkea tehdään tosiaan vasta ensi kerralla sitten lisää. Joten tältä erää äärimukitteja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta tänne. Over and out.